Promotoko aloitettiin tuossa 2013 ja mulla on tämmöinen ramen ravintola, tämmöinen japaninainen fast casual ravintola. Elikkä yrityksessä on minä ja vaimo ja sitten myös pari muuta osakasta täällä, joka vedetään tätä Momotokoa. Tämän lisäksi mulla on niin kuin myös muita niin kuin ravintoyrityksiä, mutta tosiaan kaikki aika menee ravintola hoitamiseen. Routa itse asiassa, he olivat suoraan muuhun yhteydessä jossain vaiheessa, siitä on nyt 2 vuotta. Ja aloitettiin semmoinen pienellä kampiksella siitä ja siitä se on niin kuin lähtenyt käyntiin tämä koko homma. Routalla siis paljon vaihtoehtoja, mitä heidän kanssa voi tehdä. Yksi, mitä me ollaan tehty, on tämmöinen niin kuin bannerimainonta, missä asiakkaat pääsee sitä mainosta katsomaan josta ja sitten klikkaamaan siitä. Ja siitä me saadaan hyvät niin kuin luvut ja statistiikka, miten ne asiakkaat sitten kulkee meidän sivuilla. Routa me käytetään ihan selvästi ihan sen takia vaan, koska me säästää itse aikaa siinä. Että meidän ei tarvi itse alkaa miettiä niin paljon niitä kamppiksia. Roudalla on niin kuin sanotaan semmoinen valmis kamppis ehdottaa sitä meille, se näyttää hyvältä. Sitten vedetään se 2-3 kuukautta ja he tavallaan sitten siellä hoitaa kaiken ja ottaa yhteyttä muhun, jos tarvitsee jotain muutoksia tehdä. Mutta muuten mä oon niin kuin ihan hands off, enkä tarvitse hoitaa sitä ollenkaan. Ja kyllä siinä huomaa semmoinen piikki, varsinkin jos tehdään semmoinen niin kuin semmoinen kohdistettu kamppis, niin siinä huomaa niin kuin selkeästi, että joissain esimerkiksi ravintolassa tehdään siihen kamppis, niin siinä selkeä piikki just siihen, että kyllä se myyntiin vaikuttaa positiivisesti.